Ja tervepä taas. Nyt kelataan vähän eteenpäin. Ollaan oltu täällä pieni hetki, itse asiassa tasan viikko. Eli kun tultiin edellisen viikon torstaina tänne Kanadaan, niin seuraavan viikon torstaina, kun koulut oli jo alkanut, niin meillä oli ensimmäiset koulun bileet. Ja siis täällä nuo koulun bileet, niin ne on vähän isommassa mittakaavassa siinä mielessä, että noi yhdet bileet oli käytännössä koko Toronton laajuisesti kaikille kouluille. Ne pidettiin tällaisessa klubissa kuin Gravity, ja niillä oli tällaisia bilebusseja, mitkä haki aina jokaisesta koulusta porukkaa. Jokainen tietää varmaan noista jenkkileffoista, niin ne ihan keltaiset koulubussit, missä lukee ihan school bus. Niin ne oli käytännössä semmosia, mutta sitten ne oli vaan, osa oli maalattu mustiksi ja osa oli vieläkin niitä keltaisia, mutta sitten niissä vaan luki niinku party bus. Ne oli tosi siistejä, ne tuli hakemaan meidät tuolta koululta ja sitten siitä ajettiin sinne baarille ja sitten sieltä baarista ajettiin takas tänne residenssille vielä. Eli kyydit oli niinku hoidettu sinne ja takas. Gravity itsessään, se klubi oli aika pieni. Mut silti se fiilis oli tosi hyvä siellä. Porukkaa tykkäsi olla. Tää oli 19 plus rannekkeella. Eli käytännössä sinne Gravityin kyllä pääsi myös alaikäiset sisään. Täällähän on siis 19 on ikäraja juonnille täällä Ontario-provinssissa. Myös alaikäiset pääsi sisään, mutta täysikäiset sai semmoista rannekkeja, että millä sai sitten ostaa juotavaa. Se baari oli tosi siisti ja siellä oli yläkerta. Ja sitten oli alakerta. En mä tiedä, me pidettiin hauskaa koko ilta. Se oli tällainen ensimmäinen Toronton baarireissu. Niitä tulee paljon lisää, mutta tästä oli hyvä aloittaa. Ainoa ehkä mitä mä voisin antaa kritiikki oli just se, että vaikka se on siistiä, että se oli auki myös alle 19-vuotiaille, ei sillä, ettei voisi pitää hauskaa, jos se juo, älkää ymmärtäkö väärin, mutta tämmöisessä baariympäristössä, niin se jos siellä on niinku 1/3 ihmisistä on täysin selvinpäin, niin se ei välttämättä ole toivottavasti tajutte mitä mä tarkoitan. Se on oikeastaan ainoa asia, että muuten niinku se koko ilta oli ihan törkeä siisti. Siellä bilebusseissa oli hauskaa, porukalla oli hyvä fiilis. Siis en mä tiedä, siis tällaisia olisi siisti saada Suomeenkin, että mennään niinku, koko bileporukka menee samalla kuljetuksella sinne baariin. Se oli tosi siistiä. Siinä pystyi hyvin niinku nostattaa sitä fiilistä siellä bussissa. En mä tiedä, se oli kai siinä. Sen verran voi vielä sanoa tästä ekasta viikosta. Eka varsinainen viikko, kun alkoi koulu, niin noi professorit, niin törkeä hyvä tasoisia. Jokaisella on varmaan ollut näitä opettajia, jotka lukee monotonisella äänellä dioista suoraan. Jos niille esittää vähänkään vaikeamman kysymyksen, niin ne joko ei osaa vastata siihen, tai sitten ne antaa suoraan kirjasta jonkun vastauksen ilman mitään esimerkkejä. Täällä noi opettajat, niin ne ei lue dioista oikeastaan, ne opettaa sitä luokkaa, selittää sille luokalle ja ne antaa paljon käytännön esimerkkejä. Kun niiltä kysyy jotain, niin ne osaa vastata siihen myös sen kirjan ulkopuolelta. Ne osaa antaa omia mielipiteitään. Siis mun mielestä tosi tasokasta. Mulla on ainoastaan yksi kurssi tällä hetkellä, jonka professorista mä en pahemmin välitä. Bileet näköjään menossa. Niin, siis mulla on tasan yksi professori, josta mä en pahemmin välitä, mikä on tosi hyvin. Kaikki muut on aivan mahtavia, ei mitään valittamista. Saa nähdä, miten kun tulee kokeita ja muita, niin miten sit mennään, mutta tällä hetkellä ainakin tuo opiskelu kanssa niin tuntuu tosi hyvältä.
on tyytyväinen kaikkiin kursseihin. Hei, tää alku näyttää tosi hyvältä ja katsotaan, että miten tää tästä etenee. Palaillaan ensi videon merkeissä taas ja se on moro!